Mikä on se yksittäinen sykähdyttävin urheiluhetki sun omalla uralla? Ruotsin mestaruus Frölundassa, koska se oli kaupunki niin sekaisin ja silloin jotenkin ymmärsi jo asioista enemmän, että jokereissa on Suomen mestaruuksia silloin, kun mä olin junnu, mutta silloin ajattelin vaan, että tämä on itsensäselvyys, että näitä tulee koko ajan jatkuvasti noita 90-luvun lopun jokereita. Se tuntui niin kuin, että aina ollaan mitaleilla ja sitten pääsi maajoukkueesta, aina ollaan taas mitaleilla, mutta sitten se Frölunda tuli vähän siinä myöhemmin, se oppi, ettei se voittaminen olekaan niin helppoa, mutta ehkä tulee kokonaisvaltaisesti paljon kysytään, että mikä on jääkiekossa itselle antanut eniten aiheuttamassa tämmöiset elinikäiset ystävät, hyvä ystäväpiirikinä voi luottaa, että kyllä se on se suurin pääoma, mitä sieltä on tullut. Joo. Tietysti mitalit on kivoja, mutta nämä kaverit on niin kuin elinikäisiä.